Moi moi kaikille! Maria täällä ja Taika. Sanoiko se hei hei? Ei sano mitään. Me ollaan nyt kotona kahdestaan. Mikko on töissä. Ja meille kuuluu ihan hyvää. Me käytiin tänään hakemassa semmosia vaatteita Facebook-kirpparin kautta. Ja se oli ihan kivaa. Me oltiin siis ihan tässä meidän melkein naapurustossa, kun se ihminen, joka myi niitä vaatteita, niin se asui täällä tosiaan ihan lähellä. Se oli jotenkin hirveän kivaa ja tosi erikoista jännää sinänsä, että yleensä tommoset kaikki Facebook-kirpparitapaamiset on niinku tapahtunut mulla silleen, että mä oon ollut kauhean pitkään sopimassa, että joo, käykö sulle tää paikka ja tavataanko tuolla ja mitä, mihin aikaan ja näin poispäin. Mut nyt oli sit vaan silleen, että moi, että ai sä asut täällä, että okei, no me tullaan parin tunnin päästä siihen teidän talolle, että nähdääks. Se oli hirveän kätevää mennä silleen vaan pienellä varoitusajalla hakemaan niitä vaatteita. Että siellä käytiin. Ja tosiaan, kun ei olla ihan hirveästi liikuttu täällä meidän naapurustossa jostain syystä, ei ole vaan niinku tullut. En mä tiedä, kyllä mä tiedän siis missä on ne jotkut lähikaupat ja kirjastot ja tommoset. Mut jotenkin ei niinku oo vaan tullut hirveästi silti kierreltyä. Ja sit jos on taas lähdetty johonkin lenkille tai muuta, niin sitten ollaan menty niinku sinne ihan eri suuntaan. Et nyt sitten tää oli ihan semmonen uusi reissu ja oli vähän kyllä sillai mielenkiintoista, että onks tää nyt se paikka. Kyllä se varmaan suurin piirtein täällä asuu, mut en mä tiedä ja kaikkea. Että löydettiin kumminkin sitten perille. Se oli ihan kivaa. Ihan kiva sitten käydä. No mitä? Koppati, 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 koppati. Taika on ihan mahdoton. Siis se on jotenkin, aina kun mä pistän kameran päälle, varovasti, älä nyt tipahda. Aina kun mä pistän kameran päälle, niin musta tuntuu, että siitä tulee ihan semmonen sylivauva. Että se haluu heti niinku hirveesti huomioon. Ja semmoista, en mä tiedä minkä takia. Onko se sit vaan siksi, kun mä rupeen puhumaan, vai miksi? Koska ei se niinku kameran eteen taas niinkään niinku ole pyrkimässä, mut sit se haluaa silti tollain. Huomioikaa mua. Ja kyllähän sua huomioidaan. Sitten sen jälkeen kun mä käytiin siellä niin hakemassa niitä vaatteita, niin sitten sen jälkeen me mentiin Taikan kanssa kirjastoon. Vai mitä Taika? Kerros vähän kirjastoreissusta. Kirjastossa vähän hengailtiin, luettiin kirjoja ja siellä oli semmosia kaikki jänniä semmosia lasten juttuja, millä pystyy ratsastaa ja semmoista kaikkea leikkiä. Mun mielestä on hirveän kiva, että siis tää meidän lähikirjastokin, niin sit siellä on niinku semmonen lasten puoli tehty, mikä on ihan sillai semmonen leikkipaikka meininki. Se on jotenkin hirveän mukavaa, että joku on viittinyt nähdä vaivaa ja semmoista jaksanut järkätä, koska siellä on niinku just leluja ja semmosia niinku virikkeitä ja tommosia. Että Taikakin oli niinku ihan innoissaan, että pääsi vähän siellä leikittelee. Ja sit siellä oli jotain muitakin lapsia, niin sitten samalla vähän niinku siinä treffattiin. Kun ei meillä ihan hirveästi näitä samaikäisiä tuttuja oo. Taika, mikä sulla on? Onko se pöllö? Mitä pöllö sanoo? Hassu. Missä on teltta? Mene näyttää.
Missä telttaa? Oho. Oi, siellä. Meneekö se telttaa piiloon? Siellä sä oot. Kukkuu, taika. Kukkuu. Yeah. Kukkuu. Mitä kuuluu? Taika on ollut jotenkin nyt lähiaikoina jotenkin hirveän huonolla tuulella. Ai katos vaan kitarahihnat roikkuu ihan hirveän alhaalla. Mä aina tässä Nikolle sanon, mutta ei se noteeraa mitenkään. Sitten Taika voi vetästä ja sitten on kyllä pelit pelattu. Me saatiin ne nyt sitten aikaiseksi tällä seinälle laittaa, niin näyttää tältä. Mut joo, tosiaan, että Taika on ollut vähän huonon tuulinen. Mä enkä tiedä, että johtuuko se noista hampaista, koska se tavallaan myös niin kun antaisi ymmärtää, että se saattaisi johtua, koska se pureskelee sormiin jonkun verran. Ja aamulla se oli vähän kuumeisen oloinen ja annettiin vähän särkylääkettä siihen. Ja just semmoinen niin jatkuva kiukuttelu, se on tosi ärsyttävää, koska siis jos olisi joku syy miksi kiukutella, niin ok, ei mitään. Mut sit jos niinku semmoista ihan turhan päivästä, niin siinä kyllä menee hermot ihan kaikilla. Nyt on vähän parempi meininki. Nyt ei oo ihan niin semmonen kiukkupussi. Mitä sä teet, hölmö? Pussaat tota sun sänkyä. Okei. Onko se kiva sänky? Onko se rakas sänky? Hyi, Taika, hyi. Mikä ihme? Taika. Ei sänky tarvii pusutella, hölmö. Taika. Hei, nyt mennään pois täältä huoneesta. Mennään. Valot pois. Ei mitään tuollaisia sänkyä ruveta tuolla nuoleskelee. Hyi! Mennään leikkimään. Mennään. Joo, en mä tiedä. Ei mulla oikein mitään semmoista asiaa ollut. Mulla vaan teki mieli. Mä oon nyt kattonut hirveästi vlogeja. Ja Taika! Yäk! Katsonut vlogeja ja mun mielestä ne on kauhean hauskoja. Siis mä en tiedä kiinnostaako ketään nää mun videolöpinät, mutta ihan itteeni varten sitten teen. Mitä? Elämä on kurjaa. Onko elämä kurjaa? Kukaan ei kattonut, kun sä pusuttelet sängyrunkoa. Niin, kyllä on kamalaa. Niin, en tiedä kiinnostaako ketään, mutta minä teen näitä silti, koska se on kivaa ja mä tykkään siitä. Ja jonain päivänä mä vielä oikeasti opin, tai jaksan opetella, tai miten se nyt sitten sanois, käyttämään videomuokkausohjelmia, koska mulla olisi kaikki kivoja ihan isoisia pikkupätkiä meidän elämästä. Ja semmoisesta perusarjesta, ja erityisesti kun Taika on vielä näin pieni, niin mä haluaisin tehdä niistä semmosia niinku hauskoja koosteita. Ihan arjen tilanteista, missä niinku syödään ja leikitään ja tämmöstä, niin haluaisin opetella vielä, mutta on ollut jotenkin laiska tai saamaton. Ja lisäksi toi läppäri ei oikein tahdo pyörittää niitä jotain Movie Maker-ohjelmia, niin se on vähän semmoista hitaamman puoleista. Ehkä jossain vaiheessa sais satsattua vähän parempaan koneeseen, niin se olisi aika bueno. Mut joo, semmoista tällä kertaa. Nähdään taas ensi videossa.